Lehtiranta täällä oikealla laidalla laitapakkina. Ja Riko Finnes vasemmalla laidalla. Hienosti pelataan Mäkijärvelle ensimmäinen vetopaikka ja Mäkijärven veto. Vasemmalla jalalla kohti etukulmaa. Siinä ei kuitenkaan Craig Hillillä sen isompia vaikeuksia on. Ihan hyvä torjunta. Ja korkealle nousee Okunbaro tilanteessa. Isokokoinen Okunbaro. Pituutta miehellä 188 senttiä. Ja seuraava keskitys ja loistava on tämä pusku, mutta ei onnistu Irfan Sadik siitä nikkaamaan vierailijoita 1-0 johtoon. Tässä nähdään vielä uudestaan tämä tilanne. Siinä Irfan Sadik numero 9 odottelee ja on aivan yksin, mutta hieman menee yli tuo pusku. Kotanen Zombo kääntyy ja pelaa pallon laitaan. Sieltä lähtee liikkeelle Zakari Sukunda. Ja tulee hyvän oloisesti kohti KTP-boksia, pelaa pallon viereen Suoraniemi. Suoraniemi kääntää vasemmalle jalalle ja siitä Okunbaro jälleen viimeisenä lukkona. Antti Mäkijärvi pääsee siitä ensimmäisen pelaajan ohja, lähtee vetämään, vetää kaukaa ja Antti Mäkijärvi ensimmäisessä pelissä tällä kaudella pamauttaa kaukaa. Erittäin kaukaa tuo laukauksen ja se on komea. Siihen ei Craig Hill millään enää ehdi. KTP 1-0 johtoon. Laakso sen kuitenkin puolustaa tilanteessa. Jeffrey Adai pois ja sitten on aivan yksi läpi Samu Suoraniemi. Ja mikä venytys vasemmalla jalalla Anton Lepolalta. Kylläpä aukesi kuin varka ja nyt meni kyllä allekirjoittaneelta täysin ohi, mitä siinä tapahtui. Tepo pelaa viiden alakerralla. Ja tästä lähtee Mäkelä ja vetää pari metriä ohi vasemmalta. Hienosti tulee Lindfors vastaan ja pelaa sinne Mikaa kohti. Ja Mika on aivan loistavassa paikassa, mutta ei pysty tästä viimeistelemään. Hieno oli Lindforsin peli. Ensin tulee palloa vastaan ja pelaa Mikalle, mutta ei vaan onnistu espanjalainen. Jeffrey Adai on nyt tullut tänne vasemmalle puolelle. Tai tuossa keskellä hän pyörii, mutta oli hetken tuossa vasemmalla. Jano Esua pelaa hienon pallon maali eteen ja Samu Suoraniemi. Mutta vetää ohi. Tuli tammikuussa Jiposta Pepon. Ja nyt olisi sitten vähän jopa tilaa. Ja Arttu Kotaselle se pallo tuleekin. Siellä on kuitenkin aika monta KTP-pelaajaa vastassa. Lähteekö Kotanen haastamaan? Hakee vasemmalle jalalle siitä pienestä tilasta tuon laukauksen. Sinne omien fanien eteen. Rumpu soi. Ja käsiä lyödään yhteen. Tämä pallo tulee aina sinne Jeffrey Adaille asti. Käsi siellä paidassa ja siitä Konttinen viheltää vaparin. Arttu Kotanen pelaa loistavan pallon Sadikille, mutta ei onnistu Sadik vasemmalla jalalla. Hän ei saa olla kiinni tuossa Pepon muurissa. Ja Mäkijärvi keskittyy. Mäkijärvin oikea ja laukaus ja tolpasta ulos. Ja paitsi on puolella on tilanteessa Okunbaro, mutta olipa komea yritys jälleen Antti Mäkijärveltä. 66. minuutti. Tästä lähtee. Ei ollut lähelläkään Craig Hill torjua tuota palloa. Lehtiranta pelaa Mikalle. Mikan hyvä yritys. Kääntää nopeasti siitä vedon kohti maalia. Craig Hill laittaa hanskan väliin. Potku Kymenlaakson sähkön kulmasta. Juho Heikkinen. Nikke Veikkanen. Heikkinen harauttaa siitä Lindforsin ohi. Ja sitten pelaa Veikkaselle. Veikkanen boksista. Ja vielä tarjoutuu Pepolle kulmapotku.
Juho Heikkinen pallon takana kulmalipulla. Ja Greg Hill on tuolla puolessa kentässä. Ei nouse sinne maalille asti. Kisen kulma potkuu jälleen Mika Halokunpaaro. Arttu Kotanen. Kotanen ja vastaan tulee Lindfors ja ottaa puhtaasti pallon pois. Viimeisen kerran soi Joona Kontisen pillit ja kotijoukkue KTP voittaa tänään tuolla Antti Mäkijärven maalilla tämän ottelun maaliin 1-0.